Arvoisa herra puhemies! Kansainväliset opiskelijat voivat olla hyödyksi, mutta he eivät suinkaan ole sitä automaattisesti. Kaikki riippuu houkuttimista. Maailman huippuyliopistot houkuttelevat lahjakkuuksia korkeatasoisella tutkimuksella ja opetuksella, jotka rahoitetaan korkeilla lukukausimaksuilla. Suomi sen sijaan houkuttelee tulijoita käytännössä maksuttomalla, eli verovaroin kustannetulla opetuksella, avokätisellä oleskelulupapolitiikalla ja sosiaaliturvalla, joka kattaa kenet tahansa, jopa laittomasti maassa olevat. Tällainen politiikka valitettavasti houkuttelee käyttämään opiskelua lähinnä verukkeena, jolla pääsee helposti ja pysyvästi Suomeen ja EU-alueelle, ja tämän esityksen myötä entistä helpommin. Onko niin, että tässä esityksessä, kuten hallituksen maahanmuuttohankkeessa yleensäkin, kyse on ennen kaikkea maahanmuuton määrän lisäämisestä keinolla millä hyvänsä? Vai uskotteko te oikeasti näihin osaajapuheisiin? Ministeri Haatainen. Arvoisa puhemies, nyt edustaja Halla-aho voisi tutustua siihen esitykseen. Siinä esityksessä nimenomaan todetaan, että toimeentuloedellytys pitää täyttyä. Toimeentuloedellytys pitää täyttyä ja se pitää esittää ensimmäisenä vuonna ja sitä tullaan seuraamaan. Sen lisäksi tullaan, korkeakoulut tulevat seuraamaan sitä, että opinnot myös etenevät. Aivan kuten täällä myös kotimaisia opiskelijoita seurataan, että heidän opintonsa etenevät, kun he saavat opintotukea. Mutta tällä opiskelijalla, joka tulee kolmansista maista, hänellä pitää olla toimeentuloedellytykset kunnossa. Ja sen lisäksi he usein maksavat myös lukukausimaksut korkeakouluille. Eivät he tänne tule meidän rahoilla olemaan. Mutta toivon, että he jäisivät tänne ja löytäisivät työpaikan ja heistä tulisi iloisia veronmaksajia.